Noniin, johtajan kanssa Tahkolle lähettiin tässä kokkelemaan. Makei Hallunia ottana Siljärvi AP sieltä mukaan. Ja Pekikin on lähtenyt. Henkka on tuossa rapulassa, ei pystynyt ajamaan aattoa. Aina. Siitäpä se kisa lähtee. Ykkösväärä. Vieraileva tähti on. Mikä on tämä valinta? Yritetään aatajilla. Epäonnistuneella heikolla. No niin. Ei hyvältä näytä. No mitä sanoo Henkka? Vähän on tässä pari puuta vielä eessä. Tuosta pitäis jatkuu. Vai eipä sinne mitään. Makei lähtee siltä. Männö. Kiermeherra on edennyt putille. Antaa mennä. Vittu! Olisiko se tuota, haluatko Emil heittää siis mällit? Ja paari. Ai. Toimii. Jatkaa ese herkuttelilla minkä, riplapuki. Seis. No niin. Toimii. Mulla katta viisi. Sittenpä kakkosväylä, siitä 142 metriä par kolmonen tuonne alamäkkeen. Aika tiukka ja Meisselhän se veti lyhimmän tikun siinä. Ja Oho. Sitähän se on. Tuomas Hytcher. Sieltä on vaan niitä. Minä en ole ainakaan kärkikorissa tän. Luigi. Luigiman. Ja Snake. Jumalauta. Kylläpä männä paatsi. Jää. Alas nyt. Tulla saman pakka, missä minä. Jatkaa hefei. Anal Destroyer. Jumalauta. Paitsi ei, tuolla. On hyvä. Anal Destroyer. Viskattavi. Kuvaajamme Mage. Hei. Sponsored by. Ei, appetit. Kellonimi kellonmestari. Viskattavi. Viisi kautta viisi. Ai! Ei meillä aggressiiveitä. Ai! Oh yeah. Ai. Putoone. Kolmas välä 63 metriä ylämäkkä, eli 1000 metriä tasaisella. Tuolla. Tähän toimii semmonen raahollinen dessu. Täällä. Se on siinä. Seuraava. Pekka Kolmonen siihen. Tullako? Pekka valitsee. Jumalauta. Ja kuha ei holari heti. Sieltä olisi holari napsahtana. Järme herra se on. Jos ei holaria tuosta, niin ei missään. Tamma immu. Jumala.
nyt on maali. On madonna. Oho. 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 Armi. Se on nauru tässä. Hän on niin sanottu. Jää. Pienmuotoinen ylämäki tuo 142 metriä ja oikeille tuonne magiin. Jumalauta. Ihan hyvä. Eikö lie 1500 metriä tuohon, että on hanskaa ja hui! En ollut ääritä. Kiärmen lord. Oho. Ei minä näyttää perstä katsojille. On. Onhan se. No 5x5. Kunhan se lämmin tuu. Onhan se. On hyvä. Tänkään määrät ei tullu hyvä. Onhan se. No niin, putiillahan alla ja sieltä lähtee. Eikö vaan ensimmäinen oikeeta aloittaa herrasmis herra C. Ohi. Entäs herra A? Ja jää. Herra B viimeisenä hieman ohi. Elikkä väylä 5, 225, katta 5 mandon läpi siis. Magi. Power levels 8000. How? Wait, it's over 9. Oh yeah. Ai. Ei oo huono. Kyllä mä lentät vaan. Jumalauta, mä lähtien lentin tuonne mäkkiin. Vai tees. Roto. Foto. Käyttö. Jumalauta. Ei mennyt mando ohi. Se on tää veli. Tulee se takaisin. Tullahan se. Tämä on kyllä räkkää, mutta ei tiedä yhtä. Ei, kun tuo on hyvä. Se on kyllä hyvä. Ja joo. Ja jää. Tämä on tämmönen kevyt käppäilyrata ihan tällainen lämpimällä. Ja no ei meni. Hiki. Pikku hiki jo. Huhu. Saatana käsi. Kyllä vähän kiiltellyt. Kiiltellyt. D4 lähtee. Riviere. Jumalauta kun snapsähti. Okay. Aika hyvä. Vatti. On happea lihaksille makeille. Respas lähtee vähän sinne vasemmalle. Ei osu. Kyllä voi. On. Onpa hyvä. On hyvä. Pegimus. Ja jää ja halvarin pyörähykset siihen perään. Kunhan ei vierään suuntaan lähde, jos on konviktia lähdettä hakemaan. Kevyt hysse varmaan. Ja jää. Jää. Se on ihan hyvä. Ja jää. Siellä keskellä mäkkiä. 5x5. Tuo on maalauta.
vesivä, mutta sisässä. Sittenpä väylä 7, 136 metriä, par 3. Varon laavulla olevia ihmisiä, Make. Nuoko on ne laavulaista? Ei. No niin. Aloit. Tässä ei halua joutua oikeille. Elää sellainen pro-tipsi. Sehän on ihan 5x5. Kämmentä haettaa nyt kyllä. Kylläpä se pysähtyy kämmennit tuohon. Tsekki on tähän väliin. Ja kiermäherra. Jumalauta, nyt lähti. Lähti niin kyrpänä. No lähtee. Pitäisköhän ahnehtia kämmenellä, saatana. Ahnes on valttia. Eikö ne halako pinos? Teillä se laavussa lätkätte. Vähän harmillinen paikka. Tähän jää tähän halakopinon keskelle. Siellä on skori siellä. Liipi. Ympäristön paskaa. Jumalaat. Ei vittu ne entiset. Ei oo tähän aikka auki. Ei oo tähän aikka. Pekitila on tölökki. Ai tähän laukku. Tähän mahtuu. Läh? Vitone! 5x5. No niin ja väylä 8. Pikkusen oikeille taittaa tuonne. Tuonne päin. Henkka mennä se heti jo tuonne päin. Vai ei sinne lähde. Nyt lähtee. Magemies. Kylläpä lähti ihan optimaalla, mutta sitten eri. On. Nyt on hyvä. Kuha ei sidewinder, jumalaa. Nyt on muuten. Ja on. Läpi meni. Kuhan ei vähän hipona jo tuota hissilinjaa. Kuule pullonkorkki-efekti toimi. Samppan ja pullonkorkki. Tuki lähtee kämmentä. Ja jää. Tässä se. Hyvä. Näin. Hele. Kumma siihen. Henkala suunnatussa. Nyt sitten väylä 9, 156 metriä alamäkkeen saapi liidätte. Tässä ollaan hiihdohissien ylhäällä. Uutinen vähän pikku tuulessa pääsee aloittamaan tämä. Ootko ready? Oon. Ei kun vaan NYT ja kota. Hyvinhän se tänne. On. On.
jäänä tuaskaa. No en tiedä, onko sillä tilaa. On, on. 5/5. Jumalauta. Nyt on vaan. Ja jää. No niin. Kymppi väylälle edistetty. 105 metriä. Aika suora tuonne väliköstä. Nuutinen tykkää kuulemma tästä. Mm. Tuolta kiertää. No onhan se täydellinen. Paska. Voi vittu. Kylläpä snap. Jumalauta, ajattelen. Se on täydellinen. Oh. Aina teemme ton puun löy. Tämäkö on, onko nelonen? Kolmonen? Mä aloitan heti. Ai jää, tämä on tällä. Ai. Sinne et halua joutua. Ai. Meillä kolmonen. Aa. Oh. Paitsi Snake Lord. Jumalauta. Tuonne ei halua joutua. Jumalauta. Emeli suiratta korille. Ja jää. Jumalauta. Ja on. Sitten. 11 väällä, 112 metriä vuon. Eikä edes pahaakka, mitä sun nonut. Ei oo pahaa, mutta tullut. Ja suoraan tonne hissin tulo. Ahon. Tuossa aika äkkiä livahtaa pikkusen jopa alivakkaaks kiekko. Pelin viivyttämis plussa. Overhanska on vielä kun se tarvitsee. Joo, huijas hanskojen käyttö. Plus 2. Ainakin. Jumalauta, se on tuolla hissillä saatana. Voi vittu, että länni. Kylläpä se kääntyy tuonne, mutta tullo. Taistelu alakka ja sinne kiva. Ja pitää koneiston välille. Pikku tuulihan se on. No niin, eli 70 metriä väylä 12. Mikä löysit? Millä sinä mitarilla kohdit? Voi vittu mitä vaan. Voi helvetti. Kuha ei. Kuha ei halara. Jumalauta! Jumalauta! Kyrpä! Himas otti sen alas. Box. Sekki on. On hyvä. Taistele. Ei molestus. Aika täällä. Oho. Bomber. Hup. Sittenpä väylä 13, kevyt. Kevyt vasemmalle taittaa tuonne alas. Tuosta melkein lussaantisin minä tuosta. Miinusta, kun
Otapas, laitetaan kuvakulmat valaammiksi. Hui! Maalauta kun lähti. Minnekin se hävisi, saatana. Eikö lie korissa? On. Jumalauta se on sillä korialla. On se kyllä, on se kone. Mä oon pitkällä eskällä. Hyvä. Mustava matala. Elä. Kyllä se tullu. Se vähän pelottaa, vaan se tuohon sun. Oh. Kylläpä kierme. Käsiin vaan taipuu sinne koriin. Lady Line. FD. Optimal. On. Nyt sitten väylä 14,7 metriä ylämäkeen yllättäen tuossa. Tiukka. Siellä ei näe kun varaut noita ihme. Mitä perkelettä nuo. Pientä antero. Sinnehän se on. Semmonen perusturvallinen antero. Ai ei, kato Assu. Just sinne menekö minä aattelin. Sinne menekö neuvo, että ei. Oh yeah. Se on taivin. Korkki aukesi tos. Vähän. Oho. Jumalauta. Ai. Nyt on kärki ruppee sulamaan. Ai. Ja Samuli sisse. Ei jää. Ai. Elä. Tiedäthän sinä. Siellepä Nuutinen mallaille. Väylä numero 15, 2030 metriä alamäkke. Kohtuu suora, lievä, oikea, taittaa lopussa. Väylä isäntä, rock paper, sissor, India perveellä. Oliko se India? En tiedä. Oh yeah. No onhan se. Noi vittu. Vittu mun lipeesti. Oh yeah. Siinä on muuten valhäkki. Katsotaan miten äijän käy. Huonosti. Johtajan kanssa tahkolla vaan kiekko hävisi taivaassa. Mitä? Tule pois. Missä vituussa se on? Jää varma. No niin, nyt on päästy väärälle takaisin. Pysteri varma, vaan nyt lähdetään epäonnistumaan putsilla tuolta. No, hyvähän se. Paitsi.
Ei. Ei se kato jaksanut. Sittenpä väylä 16, 129 metriä pikku S tuohon tekky järinpäin. Ja seuraava. Oh yeah. Sinne ei halua joutua. Se. Ei, ei. Ai ai ai. Nyt otti. Mä viitan. Oota. Oho. Oho. Ei. Ihan tosi rauhallinen. Rauhallinen. Promode. Ja on. Ei. Makeille painet. Oho, Notre Bane. Notre Bane. Aini minun kiekko, ilmoinen unohtua. Elikkä väylä 17-90 metriä alamäkkeen tuonne. Ja Make aloittaa. Oho! Oho! Oli kyllä. Ei se sekkä. Let your children play. If you give this man a ride, sweet family. Juonnen näköinen Luke Skywalker lähtee siltä. Lähestyy. Väälällä. No, tämä on pahin väylä ikinä tämä kyllä. Ja tähän Make, miten se hoidetaan tämä. Kolmonen lähti sieltä. Nuutinen ratkaiseva peli. Hup. Oi oi, Make. Nyt on ratkaisu, jos heittäisis. Jää. Ruigiman. Elikkä nyt on väylä 18, viimeinen 288 metriä. Panoraamapaarin läheistöllä. Makeillakin jo kaljahammasta kiinni. Ei saa häiritä. Ei häiritä. Siis. Nyt onnistus vittu yksi heitä tänne. Mitenkö minä pois? Joo. Riittää, mutta se oli ihan persereikä se. Täällä vähän tuohon sivutaskun krepuun tulee. Löysä kuin mikään. Ai jäi, on hyvä. Sitten. Joo. Ai jäi. No. Onhan se.
5/5. Sitten vielä 1/5 heitto. Pystyhän sen sille, koota. Saadaan hyvä. Saadaan hyvä video. Homo. Oh. Nyt on snootisella vielä paikka. Paikka. Ei vittu minkälaista. Nyt lähtö. Puitten väliin ja kevyt alamäki takaa. Joo. Ai ai. Kuha. Eihän tuossa mitään alamäkkiä juuri. 5/5. Ai ai ai. Ai. Niin. Oliko se ennen on? Joo. Henkka. Ennen on. Mulle. Toinen mulle. Nelonen. Eikä sä mutilla kolme. Ja Pekille. Samulle. Onne on. Kyllä nelonen. Joo. Mä olisin vaan varmistella, kun sulla on kumppi. Eipä sitä akkari. Ei sitä akkari. Homoja homo. Sitten panorama paari seuraava osa tuolla. No niin, eli lopputulokset oli sitten. Nyt on rätäkumpat eteenä. Alapa luettele. Make +6 voitti. No niin. Sitten Huutinen +9. Sitten ollaan. Eipä se tässä mulin tulosta. No mulle ja Sakeilla on 14. Henkala 15. Pekillä 18. Samuli on myst. Oli jo 12. Ei ollut. Ei ollu. Mä altti tasaassa viimeksi. Minkä sitä viimeksi? Samulilla on 12. On. Jumalauta. Voipi ollu. Eikö piästy kolmanneksi? Ei. Voi vittu. Eikö me tasaassa lähetty viimeiselle väelle kaikki? Eikö yhden eroon Samuli? No joo. Ei, joo. Lyhyt rata-arvostelu kyllä olisi hyvä olla. Vaikki. Ihan liian kunnon pöle ottu. Hyvä arataa 5/5. Vaan ei ihan joka pöytöiden jälkeen kehtoo käydä. 5/5. Siellä on Emil Lempi hommissa. Buffet pöyvän ääressä. Hän on jopa kiekkohommia hoi. Ja laatanen. Täällä onko vähän tekemään mieltä tota. Juoman puolta tuohon. Pikku suolaisen klyypää. Lähtekö vielä suolainen? Kolmonen lähtee. Kolmas laate. 5/5. Ei sit ookkaan mitenkään yhteen.